Ai se C-osa? No ei, mä tiedä, jos haluat sen. Koska se kertsi, se on niin hidas, se on ehkä vähän vaikea kyllä vetää. No, Pini aujostuttaa meidän. Tulkaa keikalle näkyy. Niin, emme näytä mitään tästä, jos tulkaa keikalle. Keikalle näkee, eikö niin? Mä oon Pini ja Sofia. Mä tuun Helsingistä. Mä oon Brian. Brian J. Kotkasta alun perin. Nykyään tästä. No, mä oon soittanut tosi paljon levyjä. Aloitin tämän homman niin kuin DJ:nä. Silloin joku asuin Kotkas. Perus silleen nuorten kemuis, kavereiden kemuis. Ja sit siitä se vaan lähti enemmän eteenpäin. Mä kävin silleen miettiin alkuun, että tää homma sujuu, jengi tykkää mun musiikista. Miksi mä yrittäisin tavallaan tehdä tästä jotain. Silleen itse opiskelin vähän jostain YouTuben kautta. Kattelin vähän miten hommat hoituu ja tälleen. Ja pikkuhiljaa alkoi palapalalta. Homma menee eteenpäin. Mä olin 6V, kun mä aloin kirjoittaa musaa. Ja siitä se oikeastaan lähti. Kirjoittaminen lähti siitä, että mä en oikein osannut pyytää anteeksi ääneen. Se oli vaikea, että semmosia syviä tunteita pienen lapsen sanoa ääneen. Niin mä olin kirjoittanut paperille. Mä livotin mun äitille jostain vessaovelta, juoksin karkuun. Ja mä tajusin, että hei, mä voin niin kuin, tuo itteni tälleen. That's cool. Meillä oli yhteisiä frendejä. Yli Eerikin kautta musta tuntuu. Joo. Yksi ystävä, joka tekee paljon musiikkijuttuja kanssa, yksi Eerik, shoutout. Se tunsi Piniä. Yksi kerta perussilla oltiin vaan studiolla samaan aikaan. Digattiin toistamme meiningistä ja no siitä on kyllä aikaa jo, mutta jossain vaiheessa mä olin vaan silleen, mulla oli toi biisi idea. Mä halusin siihen jonkun mimmiin. Sitten mä olin silleen kokeillaan ja here we are. Siitä se lähti. Sitten mä hyppäsin studiolla mukaan. That's about it. Silleen old school rappi oli sellainen, millä mä vähän niin kuin kasvoin. 50 Cent, Mobb Deep, Nas, kaikki tällaiset. Vaikka se ei ole todellakaan sitä meininkiä silleen, mitä se välttämättä löytää Suomessa, mutta mä tykkäsin siitä, että se oli raakaa, se ei ollut liian teknistä. Jengi teki niissä omissa olosuhteissa niillä kamoilla, mitä niillä oli, kuitenkin tollas musiikkia, mitä vieläkin soitetaan. Kaikki niistä tyypeistä ei se ole elossa enää ja niiden musiikki on jäänyt tänne. Mun mielestä toi on sillä aika uskomatonta, että niiden äänet on jäänyt sillä maailmalle kuunneltavaksi, vaikka ne ihmiset ei enää ole täällä. Mutta mun tyyli, kai se pohjautuu siitä, mä tykkään olla lyyrinen, mä tykkään mulla aina kappaleissa vähän niin kuin joku idea. Mut sit muuten mä en kuitenkaan halua ottaa liian vakavasti. No, ei saa olla liian vakava, pitää olla hauskaa, tämä homma pitää olla hauskaa. Mun tuleva tuotanto tulee olemaan niin kuin vaikka mitä. Siis mä en voi sanoa varmaan yhdelläkään sanalla, että mihin sitä voisi määritellä, mutta se on ehkä vähän se ideakin jopa. Mun mielestä nykyään artistit on menossa tosi paljon tohon suuntaan. Jengi on vaikea lokeroida. Jep. Silleen, että sä oot räppäri ja sä oot toi ja sä oot tää. Vaan kaikki nykyään tykkää, just kun on niin mahdollista kokeilla kaikenlaista. Resurssit on nykyään niin saatavilla. Sä voit YouTubesta opiskella itsellesi kokonaan uuden uran, jos sä haluat basically. Jep. Niin sit musta tuntuu, että kaikki haluaa nykyään kokeilla vähän kaikkea. Siksi yleensä jengillä on se vastaus aina nykyään. Kysytään, että millaista musasta teet ja oot räppäri ja tälleen. Yleensä se on vaan se, että ei voi lokeroida nykyään. Jep. Se on jotenkin ihanaa, koska lokerointi tukehduttaa sitä luovuutta. Niin, sitten siis ollaan vähän kasvettu pikkuhiljaa yli. Ihan. Jep. Fuck genre. Jep. Euphoria on siis sen kappaleen nimi. Mä sanoisin sillä mulle se idea lähti alun perin siitä. On tää I'll Be Missing You remix, mikä tehtiin Bigille, kun se kuoli Puff Daddy. Se on vähän otsikoissa tällä hetkellä, mä en tiedä, vaikka mä puhun siitä liikaa Puff Daddy. Mutta joo, anyway, joo, siis sikasiisti biisi ja tällä ja näin. Ja sit mulla oli pitkän aikaa silleen, että mä haluaisin tehdä vähän ton tyylisen jotenkin Suomessa, kun se biisi on ollut mulla sillä aina mun elämän mukaan eri vaiheissa. Ja sit mä lähdin niinku kehittää, en mä nyt suoraan niinku, ei se ole suoraan sit se idea, mut sen tyylinen, sellainen äijältä vähän räppiä, mimmiltä vähän fiilistelyä ja siitä oikeastaan lähti. Joo. Mä hyppäsin siihen vähän mukaan sitä kerttiä tekee, siinä oli nimenomaan erilainen idea, tämmönen sample-meininkin tyyppinen. Ja sit mä tulin sen idean kanssa ja me mentiinkin sille. Joo, kokeiltiin ja sit tuli hito hyvä. Ja joo. Näin, mä oon erittäin ylpeä sitä kappaleesta. Mä en ole itse asiassa ihan varma, mut oikeesti ei varmaan kuukautta enemmän. Joo, kyllä se nopeasti kasaantui. Kyllä se nopeasti kasaantui. Mulla oli se demo, missä oli just vähän sampleisiä huukissa ja näin. Ja about kuukausi. Joo. Se tuli luonnostaan kyllä. Joo, oikeesti. On ollut pidempiäkin projekteja tällainen, että siis oikeasti aika luonnostaan tuli ja yleensä tollaisissa jutuissa on silleen paras fiilis, you know, että se vaan sujuu ja vaan konektaa. Ei tarvi miettiä sen. Jep. Ne lyrics on aika silleen self-explanatory, siinä ei ole silleen niin paljon wordplay ja näin, mutta mulle ehkä se kohta sanoin, että
vanhaa vai uut, pysy hetkessä bi, mistä ikinä sä tuut, ole ylpeä siitä. Jengi tulee katsoa vinoa ihan muutenkin. Mun koko elämän, mulla on ollut vähän sillain, you know, etsinyt sillä omaa paikkaa ja ollut ehkä vähän sellainen muiden miellyttäjä. Koittanut sillä saada muut onnellisen ensin, tullut itse sitten perästä. Mut joo, nykyään mä oon yrittänyt parantaa itsessäni tota, että nykyään mä oon niinku sinut itteni kaa. Mä teen tota, mitä mä haluan ja olla, on sellainen, millä mä oon ja kaikki muu tulee sitten perässä. Oon menettänyt paljon ystäviä sen kautta ja saanut paljon lisää, mut mulla on hyvä fiilis tällä hetkellä ja tässä on oltava. Niin, sen biisi-idea vähän kiteytyy siihen niin kuin elämä on -ideaan, yeah, että kaikki muuttuu, yeah. Hommat luuppaa. Tämä on vähän tämmöinen niin oravan pyörä, missä me ollaan. Mutta mikä ei ole luvattu ja ainut mitä sä voit tehdä on sillä yrittää pysyä perässä. Eteenpäin, saa kaikki muu. Mitä sen sanoit? Anna mulle jotain, mikä helpottaa. Ihan se on mitä, kunhan naurattaa. Ajankulun seisauttaa. Mulla oli sellainen vaihe elämässä, kun no rehellisesti kuositin paljon. Sillä you know, oli vaikeita aikoja ja halusi pakoilla sitä selvinpäin oloa. Ja se oli sellaista aikaa, että tavallaan otti kaiken, mikä tulee vastaan. Eli vaan silleen huonolla tavalla siinä hetkessä, ettei miettinyt niinku huomista. Ja that's about it. Mut nykyään niistäkin ajoista on päästy yli, nyt tehdään järkeviä moveja. Siinä se osa avataan ehkä just sitä, että muututaan, tää on taidetta. Luupataan, ei vanheta. Taide muuttuu koko ajan, niin ihmisetkin. Niin, tää on kaikki tällaista yhtenemää. Ilman mitään taustaa. Mä voin lyödä tahtijalan. Muututaan. Ai se C-osa? No en mä tiedä, jos haluat se. Koska se kertoo, että se on niin hidas, se on ehkä vähän vaikea kyllä vetää. No, Pini aujostuttaa mä. Tulkaa keikalle näkyy. Niin, emme näytä mitään tästä, jos tulkaa keikalle. Keikalle näkee, eikö niin? Ei voi liikaa tiisaa vielä. No pitkän aikaa mulla on ollutkin Ege Zulu, mä en mä tiedä, että se katsotaan jotain. Saanko mä valita jonkun ulkomailta? Mistä vaan? Siis yksi äijä, ketä kyllä arvostaa eniten, sit Cedi Swims on tällä hetkellä niin järkyttävän hyvä. Se on niinku... Mä en osaa varma kuka toi on. No se Lose Control -biisi, mikä on trendana nyt. Uskomaton vokaali. Yksi juttu, mikä niinku musiikkialasta tulee mieleen, on ehkä on oppinut arvostaa sitä, että löytää ihmisiä, ketkä on oikeasti omanlaisia. Ja päässyt tekemään hommia ihmisten kanssa, ketkä on niin kuin omanlaisia, samanlaisia omalla tavallaan. Ja sille tulee oikeasti toimeen, arvostetaan toisia, kunnioitetaan. Että se ei ole itsestäänselvyys. Tosi mikä mut on yllättänyt, on sillä erittäin kilpailuhenkinen ala. Mä en muista kuka sen sanoi, oliko se nyt Victor vai Ege just. Mutta just sillä, että vaikka me ollaan kaikki kavereet, niin me silti sillä kilpaillaan keskenään. Just kun ollaan festareilla, keikoilla, tälleen. Niin, kyllä sä aina, vaikka sä näet siellä sun hyvän ystävän keikalla näin, niin sä haluat silti vetää paremmin kuin se, tiedätkö? Pitää olla sellainen pian game, pian drive päällä, yrittää silleen pistää aina yhden ylemmäs. Mut sellaista hyvää kilpailuhenkeä. Ja en mä sanois, jos puhutaan niinku vaikeuksista, niin lähinnä just sillä aloittelevalla artistilla, että kuinka paljon tää kaikki oikeasti kustantaa. Et jos sä haluat tehdä asiat kunnolla, biitit, miksaukset, kuvaukset, jos haluat tehdä musavideo, you know, all of that is money. Ja aloitteleva artistille ei välttämättä löydy kaikkea sitä, että se on tosi tough päästä alkuun, mutta sit kun sä löydät sen sellaisen drivin ja oikeat ihmiset, niin kuin Pino sanoi, oikeat ihmiset ympärillä, niin sit kaikki vaan helpottuu. Eikö just tuota mitään itsestäänselvyyttä? Jep, alku on aina vaikea ja just toi, arvostaa muiden aikaa, sekin on tosi paljon. Tuo on mulla välillä vähän paha tapa myöhästyä. Mut mä kuitenkin, mä arvostan muita aikaa. Mä ikinä haluan ottaa muilta pois sitä aikaa. Mulla on vaan tuo ajoittaminen itsellä välillä vähän. Viimeksi olit ajoissa? Viimeksi mä olin ajoissa, yeah, first time, come on. No mä voin puhua sille omista kokemuksista, mitä mä olisin tavallaan toivonut, että mä tiedän. Niin yksi sille aika tärkeä on, että älä kuuntele liikaa muita oikeesti, koska kaikilla on oma mielipide. Me ollaan kaikki yksilöitä. Me kaikki tykätään eri jutuista. Se, mikä resonoi sulle, ei välttämättä resonoi mulle. And the other way around. Niin lähinnä se, että just se, että miksi me lähdetään tekemään musiikkia alun perinkin, on se, että meillä on se joku idea, mistä me itse tykätään. Miksi sä tekisit niinku biisin tavallaan, mistä et itse tykkää? Totta kai me tehdään se alun perin siitä lähtökohdalta, että sun mielessä on makea juttu ja sä haluat tehdä tämän ja tuoda sen eloon. Niin se itteensä uskominen, se on välillä vaikeaa, kun mielipiteet tulee joka puolelta erilaisia, mutta you know, oo aito itsellesi, muista se syy,
minkä takia sä tavallaan lähit tekemään in the first place. Ja joo, älä ikin luovuta. Mä olisin voinut luovuttaa 1000 kertaa miljoonasta eri syystä. Mut musiikki on kyllä kans mulle sellainen, että en mä pystyisi ikinä jättää sitä taakse. Se aina vetää mut takaisin. Se on vähän kuin joku hyvä eksä, tiiäks? Sä saa sit milloin vaan takaisin, tiiäks? Se soittaa sulle, se on bam! Basically. B varasti mun jutun, mä olin sanomassa nimenomaan, että usko itseäsi. Oikeesti mihinkään ei pääse, jos ei usko, pitää uskoa siihen omaan hommaan. Ja pitää olla rohkea. Pitää mennä paikalle, tiiäks? Jep. Just niinku DJ-hommissa, mitä mä oon oppinut sen verran, että mulla on ollut joskus jotain keikkoja. Vähän silleen näyttänyt huonommalta, ei ollut vaikka niin paljon ihmisiä. Sitten mä oon ollut vähän silleen, että damn, mä eikö sä olla tää. Ja sit on saattanut tulla se joku yksi ihminen. Joku yksi ihminen, se voi olla 10 ihmistä, siellä on se yksi ihminen, joka tulee sulle sanoa silleen, että hei, sanotaan nyt vaikka, että silloin vaikka joku tapahtuma tulossa näin ja se diggaa sun meiningistä, haluaisi tulla soittaa sinne. Ja no ei ikinä tiedä, missä sä löydät sen seuraava ove, joka avautuu. Pitää mennä, pitää uskoa ja saavu paikalle. Jep. Se on niinku, se on tärkeä. Kyllä se on mulle, vähän sellainen päivätyö, että mä oon tehnyt sitä niin pitkään, soittanut melkein jokaisessa mestassa, mitä vaan löytyy. Ja loppujen lopuksi rakastan musiikkia niin paljon. Tai just se, mitä mä sanoin aikaisemminkin, että mä oon vähän sellainen people pleaser välillä. Niin DJ-homma on oikeastaan sitä, että tarjoilet yleisölle, sä hommaat jengille hyvän fiiliksen. Jengi tulee sanoa setin jälkeen, että damn, oli hauska ilta. Ja se on silleen mulle parasta, tuoda ihmisille hyviä kokemuksia. Kokemukset on loppujen lopuksi se, mikä sulle jää käteen. No DJ Softies, Traktor, Serato ja Recordbox on kans yks. No mä en oo pahemmin Traktoria perehtynyt, ei oo vaan tullut sillä lailla vastaan. Et mulla ei oo siihen pahemmin mielipidettä. Mä oon pari kertaa soittanut sillä. Ne Traktor-laudat, kontrollerit, ne on kyllä kivoja. Ja no I like them. Ja no yleensä kompakteja helppo ottaa mukaan tälleen. Et kyllä siinä on oma juttunsa, mut mä oon aina lähtenyt itse tohon Serato-suuntaan aina. Et se on jotenkin jäänyt. En mä sano, että missä on silleen vikaa. Kunhan sä heität hyvän setin, niin gearillä ei oo väliä. Vähän niin kuin mä sanoin tossa biisissä, vanha vajuut. Pysy hetkessä bii. Mä oon yrittänyt kehittää itteni siihen, että ei mieti just liikaa eteenpäin. Ja pysyy tavallaan tässä hetkessä. Mutta tää on hyvää musiikki, ei siis sen enempää. Verkostoituu, saada mun musiikkia tonne ulkopuolelle. Mäkin on tosi aloittelevassa vaiheessa vielä. Et saada vaan kuuluvuutta, kerätä sellaista kuulijakuntaa. Näkyvyyttä. Joo, basic shit. Joo, päivä kerrallaan pretty much. Päästä nyt tästä päivästä ensin yli. Katsotaan huomista. Joo, nimenomaan. Mikäs sulla? Täysin samat sanat. Se on kans. Mä tein ennen englanniksi, nyt mä oon vaihtunut suomeksi kokonaan musiikin. Ja tässä lähdetään ihan uudelle polulle pikkuhiljaa ja tehdään hommia. Ja katsotaan, mihin tää menee. Turha miettii ihan hirveän pitkälle. Live-keikkoja ja artistikeikkoja, missä mä heitän omia biisejä. Olisikohan nyt vasta 2? I think so. DJ-keikkoja en edes pysty laskemaan niin monta. Mä oon keikkaillut siis tossa. Mä tein 4 vuotta sopparia silloin, niin kyllä siellä tuli käyty ihan semifinaalissa. Lost in Musicissa ja tällaisissa, että ehkä semmosia. Pinja on käännyt nuoren ja isolla väärin. Joo, se oli ihana aikaa. Kiitti Matti Pitkinen. Seuraavat. Siihen tähdätään ja takaisin niihin. Kyllä. Mäkin yritän pikkuhiljaa muuvaa siihen suuntaan, että tavallaan just jäisi toi DJ-homma sillä enemmän taka-alalle, koska no mä oon sellainen, you know, mä oon niin adrenaliiniin koukussa kaikkea uuteen ja kaikkea sellaiseen. Kun mä oon tehnyt ton DJ-homman niin monta kertaa, niin sit mun on vaikea välillä innostua joistain keikoista. Meininkin vielä aina mukana. Ja se, mä rakastan olla lavalla. Esiintyminen on mulle kaikki kaikessa. Silloin mä pääsen antaa niinku kaiken irti ja oon eniten oma itteni. Sulla voi olla maailman paskin päivä tai viikko takan 5 minuuttia ennen kuin sä meet lavalle. Ja sä oot silleen, että mä en halua mennä tonne. Mut heti kun sä meet sinne, yleisö ottaa sut vastaan. Sanot ne ekat jutut, kaikki on messissä. Sanotaan, I'm home, yes. Se on koti. Todennäköisesti Tampereella. En sano vielä päivämäärää, mutta mä en halua siitäkään silleen aivan liikaa, koska you know, it's in the works ja näin. Mut niitä tulee kyllä. Just oltiin itse asiassa Scopeissa. Shout out Scope. Se on sellainen uusi artistien ilta. Kannattaa muutenkin uudet artistit tällä ottaa niihin yhteyttä. Mäkin lähdin vähän heitä silleen DM:n kautta. Katoin, että niillä oli siisti meininki. Ne ottaa uusia artisteja sinne, pisti viestiin ja se oli oikeasti aika uskomaton ilta. Et sen jälkeen mä tavallaan tajusin, että
tämä voisi olla sillä mahdollista. Mulla oli ihan hita hauskaa. Ja... oli ihana ilta. Yeah. Hyvä meininki. Perfect. Yeah. Scope Helsinki. Check it out. No, shout out Roko, mun friendi. Sillä on sellainen firma Roko Studios. Se tekee tällaisia palkkutyylisiä. Mä en nyt ottanut muita vaatteita, se tekee takkeja kanssa. Tälleen. Mun nää on sen suunnittelemat. Takin mä thriftasin jostain. Tää on Turusta toinen suunnittelija, JR Wisdom. Mulla on niitä vyö kans päällä. Trendien tekemiä vaatteet. Trendit pukee mut. Shout out JR Wisdom, shout out Roko. Yes sir. IG Brian J. Spotifys, niin kuin sanoin, löytyy B huutomerkillä. TikTokista B mies. Kaikki vähän erilaisia läppäin. You know, jengi ryöstää näitä nimiä. Jengi ryöstää päästä. Yeah, yeah. Siinä oli about the mainit sillä lailla. Yeah, yeah. IGn kautta löytyy helpoiten kaikki. Siellä on linkit everywhere. Yeah. IG, Pinja, Sofia. Sepö X-perä. Yeah. Se on ehkä nyt maini. Pretty much. Mä muistan mun TikTokia. B huutomeri, joo. Yeah. Yeah. Joo, samalla. Yeah. Jee, yeah, yeah. toi on hauska tarina. Jep, tosta ollaan puhuttu. Tää on hauska tarina. Et mä tein, niin kuin mä sanoin, mä oon tehnyt pitkän aikaa DJ-hommia. Ja silloin, kun mä tein niitä, sit on varmaan kuin 5-6 vuotta, kun mä ekan kerran aloitin, mä olin DJ B. Sit mulla oli varattu se Spotify jo silloin niin kuin B-nimellä. Ja sitten mä en ollut silloin vielä tehnyt niin kuin musiikkia itse. Ja sitten oliko se Tequila Kahvi, mikä oli B:n ensimmäinen ykköslista hitti. Ja sit mun frendi oli mulle silleen, Broidi, meikö sun biisi listaa ykkönen? Mikä biisi? Mä kävin tsekkaan. Sitten mä kävin tsekkaan, mä olin oh damn. Sitten mä kuuntelin sen biisin ja diggasin heti B-meiningistä silleen, että all love to B, huikea artisti ja siistiä hommaa tekee. Se oli vaan silleen unfortunate juttu. Ja mulla on nyt vielä työn alla toi, katsotaan mihin suuntaan tää lähtee. Mut tällä hetkellä mennään vielä täällä, mä en halua olla ikinä silleen liian hasty, tehdä mitään liian nopea. Mut ei oo mikään kilpailujuttu, se oli vaan väärässä paikassa väärä aika.